Go! Minä olen Hiiri Tiip ja tuolla on Elina. Moikka! Minä asustelen tuolla Hakkarin päiväkerholla. Siellä on ollut aika hiljaista nyt viime aikoina, kun ei ole ollut kerholaisia. Ja minulla on ollut aika tylsää. Me ajateltiin, että lähdetään vähän katsomaan, miltä täällä keväisessä luonnossa näyttää. Joo, tule, mennään! Mennään vaan! Onpas täällä ihana vihreä! Vau! Katso, Elina! Minulla on viikset! No, on hauskat. Se on naavaa. Onpas se pehmoista. Hui! Onko tuo linnun sulka? Onpa hieno. Kylläpä siellä käy kova kuhina. Nuo on muurahaisia. No niin, on onpas niillä hieno pesä. Hei, Elina, minä löysin kävyn täältä. Minä heitän. 1, 2, 3. Onpas nyt iso mäki. Kuinka tuon oikein jaksaa ylös asti? Ei auta kuin yrittää. Minä lähden nyt. Tule, Elina. Mennään vaan. Pääsetkö sinä sieltä? Hiiri piit vähän aikaa reppariin tai olkapäille. Onks nyt hyvä paikka? Juu. No huilaa vähän aikaa. Mennään yhdessä. Kiitos. No kiitos. Niin. No niin, hyvä. Näinhän käytää käykihan. Sinulla on pitkät koirit. No niin. Vähän on kuin jättiläisen olkapäillä. Niinpäs olenkin. No kyllä sä oot vauhilla ja hyvin jaksannut. No katsoppa, Siiripiip. Eiks kannattanut kävellä tänne ylös? Näin hienot maisemat tän ylhäällä. No kyllä kannatti. Näkeepäs täältä kauas. Otetaanko yhdet voimarusinat, että jaksetaan jatkaa matkaa? Juu, otetaan. No, aivan täällä. Minä pidän rusinoita. No niin, hyvä. Mäkin taidan ottaa yhden. No niin. Noin kun maistuu makeelta. Mennäpä, Elina. Jos me jatketaan matkaa. No mennään vaan. Viimeinen alhaalla on juusto. Eikä. Vai juusto. Oota vähän, Hiiruli. Vaikka sulla on pienet jalat, mutta kyllä sä meet lujaa. Siiri, sinä siellä oikein ihmettelet? Täällä on jotain. Oho. Minä en tiedä, mitä tämä on. Ne on noita männyjuuria. Tossa on sain mäntypuu. Ja ne on vähän niin kuin sen jalat, millä se on oikein. Tuolla pitää tiukasti maasta kiinni, että se ei tuulessa kaatua. Minä mahtun täältä. No niin, nyt voidaankin vähän evästellä. Mitäs eväitä sinulla oikein siellä oikein on? No katsotaas. Tämä juoma tuoksuu hyvältä. Oi että. Mitäs luulet, mitä tää rasiassa löytyy? Maistuiskos yhtään juustopalan? Ota, minä haistan. Onko hyviä? Se on juusto! Haluatko sen, että mä annan täältä sulle? Oi kyllä, kiitos. Ota koko. Tossa noin, on just ne syötä. Mitä sinulla, Elina, on? No mä pokevan täältä. Mulla on täällä leipää eväänä. Mitäs sanot? Kuulostaa hyvältä, mutta minä syön mieluummin juustoa. Juo, syö vaan. Mulla on kyllä juustoa täällä välissä kanssa. Onpas tässä kyllä kiva istuskella. Tuntuu niin turvalliselta olla tässä sinun kanssasi. Niin, aika lepposaa olo. Minulle tuli mieleen, mitenkäs
se laulu meneekään? Se, missä istuskellaan. Jumalan kämmenellä. Jumalan kämmenellä laulu, niin. Juuri se. Tässä kun istutaan ja toi näkyy niin kivoja maisemia täällä, niin tuntuu kuin istuisi ihan Jumalan kämmenellä ja katselisi siitä koko maailmaa. Niin, tässä kyllä näkyy tosi kauas. On ollut kiva päivä. Sille Jumalan kämmenelle mahutaan me. Mahtuu pienet hiirulit, tällaiset isot ihmiset ja mahtuu äitit ja isit ja siskot ja veikat ja mummot ja kummit ja papat ja ukit ja serkun kummin kaimat. Eiks mahukki? Iiret myös. Me saadaan siellä vähän rauhassa vähän levätä niin kuin me tässä puun juurella. Eiks vaan? Niin, kyllä. Mm. Hei, Elina. No? Laulettaisko se laulu? No lauletais vaan. Minä tulen tänne näin. No tule. Oho. Jumalan kämmenellä ei pelkää lintunen. Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Kaikille tilaa riittää, kaikille paikkoja on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton. Jumala meitä kutsuu nyt suojaan turvaisaan. Jumala meitä kutsuu ja kantaa voimallaan. Milloinkaan ei hän hylkää, lastensa kanssa hän on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton.